Hei allihopa. Huomenta. Nyt on perjantai-päivä. Olisiko kuudes päivä perjantaita. Ja kello 7 aamulla meillä on eilen metti tosiaan joissa nukkuu. Mäkin nukahin jo varmaan joskus. Mitähän kello olisi ollut? 9:10 aikaa. Ei ollut mitään. Oltiin aika väsyneitä. Marillakin oli eka täyspäivä, niin sillä oli vähän väsymystä, oli koko päivä ollut tuossa ja käytiin tuossa opinomettässä ja no se nyt oli vähän sellainen paikka, että ei se tunti puolitoista me siellä oltiin ja se siitä opinat nyt oli nähty aika nopeasti, ettei siinä mitään sen kummempaa, mutta tänään meillä on sitten auto ja kuski koko päiväksi, saadaan mennä minne halutaan. Mari saa päättää paikat, koska sillä on vain 2 viikkoa aikaa, niin tehtiin sellainen juttu, että hän saa päättää kaikki paikat, minne mennään tänään. Ehin sitten, kun Mari lähtee, niin mä ehdin sitten ottaa mopon tuossa, mulla on 2 viikkoa sitten aikaa täällä yksin mennä, minne mä haluun. Niin mennään nyt sitten, että minne Mari haluu, niin mä menen niin tavallaan vaan mukana ja katsotaan, minne se nyt sitten haluu mennä. Oli eilen ilmoittanut tuonne jonnekin, mistä me se kuski ja auto otettiin, että mulla ei ole siis mitään tietoa, minne me ollaan menossa. Mutta koko päivä sinne menee 6-8 tuntia varmaan. Yes. Thank you. Good morning. Good morning. Thank you. Aris. Juha. Aris. Mari, nice to meet you. Okay. Yes. Viesti tänne, mä laitan mun repun siihen kesken. I can put it here. Oh, yes. Ensimmäinen kohde on Tegalungan. Do you wanna do swing or coffee place first? Huh? Swing or coffee place? We'll do the coffee place. Mikä paikka tää? Tämä on swing. Mä luulen, että nää on riisiterassa. Ei oo. No, sitten tää on joku kahvikeino homma. En mä sit ois tarvinnut reppua. Mä luulen, että nää on se riisiterassi, että mä oisin löytänyt droneen. Mullahan ei oo mitään tietoa, minne me ollaan menossa. No, ne on kaikki Marin höpötyksiä, nämä hössötyksiä nämä. Se on mun hössötyksiä, niin me oltais uimaltalla. Ai jää. Over here's our coffee plantation. Over here we have a special coffee. Coffee made from the animal poo. You have been before about the luwak coffee? I have heard of the animal poo coffee. Yeah, but you have to try it also. I'll have to try it. Yeah. So later you can try this expensive coffee in the world. Yes, I have heard of it. Yeah. So it's from the poo of this animal? Yeah. So the first they just the coffee bean, and then the coffee bean will have to ferment it in there so much. Okay. And then the luwak will make a coffee in coffee bean to be low. Okay. And then the coffee bean will ensure by the poo. Eli toisin sanoen juodaan paskaa. No niin, kunhan ei syödä paskaa. Mä oon muuten nähnyt tämän paikan YouTubessa jossain. Niin, no minäkin. You wanna have to look first for the poo? So, this is the coffee bean from the poo, right? Now, so after we collect in our farmer, and then the poo will become like this. Okay. Yeah, this is the poo from the luwak. So after we collect, we have to wash it with hot water. For the washing process, we need around a 3-time washing process to make sure, because the coffee bean is really, really clear. Okay. Yeah, so after that,
with drying around 1 week until 10 days. So until the coffee bean will, I mean, for the skin of the coffee bean, we can pick. So like this, yeah. Yeah, that's right. Like this. Okay, and there's the bean. Yeah, that's the bean. So after we pick the skin, so we have to wash again with boiled water to sanitize. Okay. Right. And then the coffee bean will be clean like this. Okay. No, that's a hibiscus. Yeah, so beside of coffee, we also produce herbal tea. So you can smell it and touch it if you want. Okay. And also we have a spices here. No, nyt me ollaan menossa juomaan sitä paskakahvia. Oletko sä nyt valmis juomaan paskakahvia? Joo, kyllä. Kyllä. No, this one looks interesting. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 kuppia paskaan. Siitä kun tuolla maistan. On vihreätä paskaa. Mm. Se on panadus. Pandanus. What is that? Last one. Ai se on paskakaan. Joo. Mä maistan sitä. No joo. This one here has a different name. Se on oikein väristä. This one here, Bali Rosella. Yeah, this one is also called hibiscus. Yes, but there's another one that looks just the same. I grew it in my yard. Maistuu ihan samalta normaali kahvi. Oh my god, it's gonna come to me. When you open it and you take the leaves. Ihan sama. Maistuu kuin normaali kahvi. Ei siinä maistunut paskaa ollenkaan. No, nyt me ollaan paskakahvit juotu ja kookosteet ja ne muut. Ja nyt pitäisi mennä kiikkumaan, keinumaan. En tiedä mikä homman nimi on, mutta we'll find out. Kymppitonni per henkilömaksu tänne riisiterassisysteemiin, eli se on vähän yli 50 senttiä euroissa koko päiväksi. Totta kai näihin paikkoihin pitää ostaa liput erikseen, mutta tääkin maksoi 10 000. Intian rupia, niin se on se 50 senttiä, niin tässä nyt on niinku niitä tätä ohuu niinku hinnalla pilattu, että helposti voisi maksaa enemmän ja jengi maksaa silti. Tää on niinku tää on ainakin yksi paikka, mitä mä oon odottanut. Näkee nää riisiterassit tässä näin. Nähne jotain kuvia netistä, ne on kyllä saatanan komea mesta. Tsiikatkaa nyt. Sillä aikaa kun me mennään tuolla autolla toiseen paikkaan, niin voitte ihailla noita lisää noita. Me laitetaan pyöriin dronevideota noita. Noin, niin mä sain sitä akkua, ettei tarvitse kuvata tässä automatkalla mitään. Mutta joo, mä laitan ne tähän rullaan, niin nähdään sitten siellä seuraavassa paikassa. Mä en tiedä mikä se vielä on. Joku paikka. Se on vielä monta paikkaa näkemättä. Palataan sitten kohta.
Tiedä. Myöhemmällä sitä. Laittaa hame päälle. Mun pitäis kuulemma pestä naamakin jossain ennen kuin mä saan tonne mennä. Hiuksia on pitänyt. Miten se sanoo? Tällaisia uskonnollisia juttuja, ei sille mitään voi. Maassa maan tavalla, näinhän se menee. No nythän soi. Tää on joku ihme pyhä temppeli. Pyhä temppeli tossa näyttää, missä pystyy käydä kastautumassa joku pyhä juttu se oli. En ole varma mikä homma se oli, mutta kaikkihan täällä nyt on pyhää. Piti hame laittaa ja kasvot piti käydä pesemässä huuhtelemassa, mutta kiitos tätä. En tiedä tarkalleen mitä siinä oikein tapahtuu. Sieltä pohjasta tulee jotain ihme ainetta. Mikä tuolla. Ota aurinkolasit pois sinne. Joo, no nyt vaan. Sehän näissä temppeleissä aina on, että sä oot nähnyt yhden, niin sä oot nähnyt periaatteessa ne kaikki, mutta tää nyt on eka temppeli Balilla, minkä mä näen, että oonhan nähnyt eri temppeleitä tuossa Thaimaassa tai nyt ihan kiva käydä katsomassa tääkin paikka. On tää aika iso paikka kyllä, mutta sen mä voin luvata, että toiseen temppeliin mä en tällä reissulla enää mene, että kyllä se yksi temppeli kuukaudessa riittää, kun on reissussa. Mä en tosiaan tiedä, mitä tuossa tapahtuu. Mutta katsotaan, pääseekö tuonne lähemmäksi. Ei. Cannot enter for praying only. En mä rupea rukoilemaan. Tänään mä rukoilen sen puolesta, että illalla sais kalja. Koitan ottaa nyt valokuvan tosta. En mä tiedä näkyykö se tässä GoProssa. Sellainen paikka, eipä täällä nyt mitään ihmeellistä. Temppelit on temppelit. Kaunista kyllä. Mukava hiljasta. Joo. Onko mä nähty tarpeeksi temppeleitä tälle päivälle? Kyllä mä luulisin, mun puolestaan. Voidaan siirtyä seuraavaan paikkaan sitten.
Olis täällä vesiputouksella. Itsehän siis kävin täällä jo kerran, mutta ne videot oli niin ylivalottunut, että niillä mitä teen. Kuvataan nyt sitten jotain tästä näin, kun käydään yhdessä. Mari menee tonne veteen uimaan. Kyllä vituttaa tulla täältä taas ylös, mutta... Sille. Aika kyllä yhtä hieno kuin aikaisemmin, ekallakin kerralla siis. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Joo, nyt mä en ottanut kuin tämän GoPron ja dronet on lennelty täällä kerran ja jaksa ruveta roudaamaan sitten reppua edes takaisin ylös alas enää. Näillä mennään mitä on. Siinä oli tossa alhaalla oli joku toi, mikä tää nyt Springwall, mikä vittu se on? Lähdevesi allas, missä voi kans käydä uimassa. Tai pulahtamassa, jos haluaa. Niin, tossa ihan alhaan. Tossa on toinen vesi, putous tossa. Suoraan edessä. Se on tommonen pikkunen. Niin. Tonne suuntaan kävellään vai? Jos sä haluat tossa käydä tossa. Nyt siellä ei oo kyllä ketään. Ne kohan siellä joku ihminen. Käydään tuolla tota... Missä sä tonne noin? Miten me tonne? No, ihan kumpaa kautta vaan. Melkein vois käydä suihkussa tuo toisella putouksella. Kengät pois, sukat jalassa vaan ja vaatteet päällä. Äkkiä, varmaan tykkää hyvää sitten toi kuski tota, jos menee märkänä tonne autoon. Täälläkään ei ole niinku mitään tekemistä oikeesti jo, sen kun käy kattoo ja jos haluaa käydä pulahtamassa, niin se onnistuu, mutta siinähän se niinku oikeastaan onkin. Että... Ei tää mitään niinku sellaisia aktiviteetteja ole. No niin, nyt mennään. Tää taitaa jäädä aika lyhkäiseksi tää mun käsihomma. No, katsotaan tota tonne. Sellainen vesiputous oli se isompi, että nyt mennään tänne pienemmälle, että on tosi paljon pienempi. Ihan kiva. Kato, nyt täällä ei ole ketään. Koko putous vain minulla ja minun on kohta märille kengille. Niin... Se on kerran peseytyy, mutta tällä tota vedellä, mitä tulee vesiputouksesta. Feels good, man. Ei vittu, nyt mä kastun. Apua. Hame ja keino samana päivänä. Mikä ei? No, mikähän se nyt on ollut siinä. Ei jäädä hengalle tänne moneksi tuntia enää. Kello on kohti 5 varmaan. Paljon tekemistä näin pitää suunnitella uutta. Uutta kohdetta lähdetään. Huomenna lähdetään Nusa Penidalle ja meillä ei hotellia ole varattu eikä mitään. Mennään nyt takas hotellille tsiikaille niitä. Kyyti meillä on jo. Tsekataan noin hommat tossa myöhemmin. Joo.